Sillä monitella. Mennään Siellä millillä. oli hyvät luudit, voidaan mennä uudestaan. Sillä aina voi huoneja. No se on kyllä totta. Mä veikkaan, että harva puottaa suoraan alas. No hei, kuule, tehdään niin sama taktiikka. Kamalla, tehdään kaikki samalla. Eli minne? No, nämä. Nämä näin. Aa, no selvä homma. Siellä kun äskenkin hyvät luutit. Nyt siellä on oltava sitten paljon kaikkea. Tuleeko joku mun kanssa tänne vai mennäkö? Toiset vois olla tuolla nuo katkan pelto päässä. Tuleeko tuo liian pitkä, tuosta auto ja lähetään. Liian pitkä matka mennä sinne. No joo, tähän ainakin saa. Päästään alas tästä. Tässä on auto. Itse asiassa tosiaan ottaa auto ja ajaa perus ja hyppy tosta ja... Voitaan, että tulee miljoonia, niin sitten sitä menee. Ei vittu sitä. Taas kun esimerkiksi sillä. Mitähän on näin hiljaisia? No ihan just sen takia. Jäin. Tai sit niillä on muuten päällä, et ne eiks kuunnut. Tässä on mä hyvä. Voi alkaa kohta soittaa jotain Tripalovskia kaikille ja kaikki voi olla iloisia. Tule Olli mun kanssa tänne. Joo. Tai mennäks farmiin? Otetaan enemmän se farmi, siellä on vähän enemmän kuitenkin saamaan saada romua. Mä en oikein noista tykkää, kun ne on niin pieniä taloja, niin niissä ei oikein luutti oli mennäs paikka. Autolla ja mennään puuta ympäri vaan juoksi ja kolme autoa. Älä vittu! Ei kuule osunu. No yhden kerran osunu. Me voidaan sitten peilaa, mennään tänne päin, jos tähän tulee. Joo. Lopeta! Ei me päätään nyt tuon rantataloon, niin kuka tulee mukaan? Olli hyppäs se, mitä hittoa? No ei, mulla on tää... Automaatihyppy. Ei, kun mä näen kato, että mitenkään tulee muita sama. Farmille tulee väkeä. No, eikä tuu. Ei tukka farmille, ne meni tohon noin tippu kolme. Mikä on toho? Merkki. Ah, niin tuolla. Ykkönen. Siihen tippu yksi porukka. Myltaan menee porukkaa, ei tänne tuu ketään. Mä otan ton oikeen vaikka... Mä otan ton oikeen tällä sillä on venekki, kyllä meillä on kaikkea. Hei, sinne takakompaille, mistä me aloitettiin, just sinne, mihin Olli merkkasi tonne, meni porukka. Joo, mähän sanoin. Niin, mä sanoin, että sä merkkasit sinne. Good boy, hei. Ei, sen takia mä kato hyppäsin vähän etukäteen, että mä näen vähän, että mihin menee muita. Se nyt voi korjata ton loppukäteen. Tuossa on tota no pitäis ottaa, tuossa on vene jossa. Kaksi M24. Ei. Mitä? Mä en ota haista. Ollaan muuten alueella taas aika hyvin tässä. Tää on vähän semmoista, että en tiedä mihin se menee, kun se on tuossa niinku tälleen hassusti tää. Ei kyllä se menee ylös, ei varmaan me alas. Se menee sinne missä me ei olla. Se on mun veikkaus. Mitä? Ei naapuri. Ei, taas kahville. Jos sanoit, mä en näe sitä hommaa, että on tehty tota, niin se, että tässä AR ja, niinku, ja sun muita niinku, enemmän kuin normaalisti. Katoit sä sen luutti. Täällä on ollut nyt kaksi AK ja yksi M6. Siis oli se yksi se vitonen, mutta ei tää niinku... Mihin mä se heit? No mulla on täällä AK-ylimääräinen, jos tarvii. Onko? Oh. Mikä sulla on? M4 ja Vektori. Merkatulla on toi AK. Joo, mulla on mennään bubbari. Oliko ne HP-teemit kanssa? Oliko niissä joku kerran? Missä? HP niinku boosteissa. En kattonut. M6, sen tänne nyt löytyy aseeseen. Skooppeja edelleenkään ja mä tarvisin ton Vektori Extimaki. Mulla on tästä ei tuu yhtään mitään. Mulla on. Anta. No mä tarvin. Joo hyvä. Muuta mä en oikeastaan tarvikaan siihen, sitten mä muuten pärjään kyllä noilla
peruskili. Ei ole vitosia yhtään kyllä ylimmäistä. Oh, mä oon kato yks tipas vaan. Mä ajattelin sulla vaikka 60, mennään siihen sisälle. Tossa on sulle 5-5. Tarvit sä perää siihen sun vektori? Tarvi. Se on halfgrippikin. Ui vittu, nyt on luksusta. Tää on ihan voittajavalinnat. Pitäisikö mä oikein se AK? No mulla on toinen optio. Pysy tässä. Siinä on sulle ratkaisu. No kun mulla on tää M16. No sitten ei mitään. Mä pien ton ite. Piesä. Se on mun snipuu nimittäin. Aha. No mä ois pitänyt... No. Mitäs nyt tehdään? No. No, nyt sinne. Se on kysymysmerkki, että halutaanko me liikkua tonne niinku... Onko täällä autoa siellä rannassa? Tuolla on ainakin vene tossa, Janne. Tuo. Ihan... Tommi vieressä luoksi jossain. Katso tän alata. Katso tän talon täältä. En muuta kattonu. Jos siellä on joku M24 ja 8 jäksä, niin haista. 16. No, miten te... Onko alakranko tossa yläkranko? Mulla on halfkyyppi, jota mä tän mukaan. Mulla ei ainakaan mitään sarjat vielä. Onko lipaasti nää M4? Tossa on heti tommonen. Hei! On VSSM 6. Mies! Olli. Tommonen. Joo. No kun mulla on tässä näin kaveri käymässä, niin mä juun välillä aina sen kanssa juttelemaan. Mulla on hollo yli. Elä nyt juttele sen kanssa. Mulla on rettu. Tuolla auto... Ovi. Tossa on auto, pitäisikö me hakea se? Joo. Mut siellä on niitä tyyppejä, että pitää vähän nyt olla sitten... No sitten ei, mennään vaan tonne rantaa kohti. Kun oli sen sun merkillä oli sen tyyppi. Niin... Otetaanko vene, ei kun auto... Mennään varmaan ainakin tonne katkan pelloille. En mä tiedä, onko ne tossa pikkutalolla. Elikkä hetkonen siis, elikkä miltä tässä oli porukkaa? Me mennään toiseen suuntaan täältä pakkaan. Oliks teillä auto? No mä tuun hakemaan. Tossa autossa on kuulomassa, mutta... Mä hyppään teidän kyytiin. No mieluummin 2-2 sitten, ei mennä silleen. Tuolla tuo auto ees. Niin, mutta nyt kun ei tiedä vielä saahanko meistä toista autoa. Tässä ei varmaan ketään, niin katsotaan nyt nää vielä läpi. Nää on kuitenkin alueella vielä. Tuolla on auto tuolla 330. Meni ohi. Jokin läskupe. Joku 2x. Mä oon 3x. Mä voin toki vaihtaa, mulla on vaan M16. Täällä on M4 ja Arri Extimakin ylimääräinen ois. Oi. No. Mä voin ottaa tossa... M4. Mitä sulla jää? Mulla on... Ei vittu, ei mulla ole... Mitä et sä otat? Ei mullakaan kyllä attackmentteja. Tuossa on halvkyyppiöstä. Mä otan... Tuntuu, että on ihan perseestä. Mä otan silti. No mitä? ota vaan. Ei, ota vaan jos... Koittakaa ne perkele päättää. Mulla on tää M16. Otetaan ne kaksi autoa. Mä siirrän tän toisen auton tästä nyt niinku ensimmäisenä tyrkylle. Jos umppi löytyy, mä voin ottaa kyllä mieluummin. Kävittekös te noi tossa? En tiedä, mut lähetään menetään. No ihan on käyty, kaikki. Joo. Vaihetas kuskia, mä oon... En ajokunnossa. Tuolla. Ja kun et sehän kyllä sen parempi oo. Olevat juopatut sen toista. Käyntikuskit liikkeellä. Niin alue kärjää. Meillä kärkeä hakee kaljan, katso tässä välissä. Kahden taakse. Keskyt sä on. Nyt melkein hallitusti. Se talo on tää. Otanko me nää talo? Otetaan vaan. No, opetaan. Okay, okay. Okay. Mistä tuun täältä? Älä pakita. Noin kyvissä. Tääkö noille talolle? Toivotaan sillekin.
Mä en usko, että siellä on noin, en tiedä, jos ne on heti lähtenyt. Tuskin vielä. Potsingin apinat tuskin on ainakaan vielä lähtenyt mihinkään, jos niitä. Bad feeling about this. Oikealta ammutaan tosta. Siellä on yksi gruppi. Vasemmalla yksi gruppi. Perkele kaajat tää katiskaa tähän. Ah, sitten oikealta tulee ylhäältä kans mäen laajalta päältä. No, ei. Peilolle vaan, niin ei tota niin. Ei täällä paljon porukkaa onneksi on joka paikassa. Mitäs sitten? Jätetään talot ja luutataan lisää, eihän tässä muutukaan. Tuohan näille. Tuu jäähän nyt tähän. No ne, eihän se. Oviota ne kiinni. No. Oikein. Hallittu parkkeras. Kyllä. Ei tällä ketään. Mä siirrän sen auto vittu. Mä en jotenkin osaa. Jos on yhtään mitään hiiliä, niin se olisi ihan tervetullut. Mistä tuli kuten ei ole? Tuolle jostain S. Tai Jambure. Ampuuko ne tuolta samaa? Ei nyt ampuu tuolta S:stä. Tuolla selite vitossa oli S:ssä on yksi. Täällä on jollekin yksi fakki. Mulla on yksi, onko teillä kaikki? No ollaan yksi. Ei vittu. Tarvii se skopeen tää. Meidän täytyy olla hirveen... Tuolla on vaan kaksaks. Tuossa on umppi, niin sanokaa. Joku saa sit mun M4s. Tahtako joku 3x? En mä ainakaan. Mä voin ottaa jos... Oli sulla sniperi. Ei mulla ku M4 on vaan snaippina. No en näytkö jos on... Mä voin antaa tuon M4x jollekin jos on sniperi. On tän. Tarvii M4. Mulla on vähän ruuttu. No niin, mullakin. Mä en päällä 162 jätkää, 3 jätkää. En päällä. Ai jos se helvetin kaukana. Joo, siis mä en päällä. Ihan siellä horisontissa. Mä oon pari harkkilaakin. Olisiko tehty tuonne tien toille puolelle mennä tuohon taloon? Täällä on pannu jollekin, jos joku haluaa. Otetaan sit toi alue ihan ekaan. Ei voidaan oikein hittejä ottaa, että sinne mielessä täällä on vähän tuossa piipua. Jep. Ollaan alueella. Käytis kattoo noit N:n talot tosta jo. Käytti ihmis. Kiitän. Boost frame. 90 perää. Se voi kyllä olla tämmöstä... Mopo. 2 uotsia. Auto kanssa. 340. 300. Menevät ohi. Uusi uotsi taas. Ne 2 uotsia tuolla. Tulee tänne päin. Ajavat ohi hiljaksi. Siinä meni 3 autoa. Kaksi kertaa osu. Hirveä vittu, tää loppurynnissä ihan kauheena. Me on pakko aina rustata jonnekin taloille, me ei pysty mitenkään aukella näillä medeillä. Ei niin. No hyvät talot, kun ollaan tässä näin. Nyt eletään uskossa, että se supistaa tähän näin. Tää yksi kuollut tässä pelissä vasta, mitä? Tää. Niin. On niin huonot kamaat tai sitten, voi vittu. Jep. Mulla on muuten 3x, jos joku tarvii. Jos nyt ei oo sitä. Häh?
Kelle nyt ei jos popee, niin voit ottaa. Mutta kaikilla on. Merkkailkaas vähän noita, jos kuuluu aina laakea, niin vähän jotain pientä merkkiä, niin on helpompi sitä aina suunnistaa, että jos joku sanoo keltainen tai muu, niin vähän tietää, missä suunnalla sitä sakkia olisi. Mä en tiedä, tulee ESAPA ammuta, mä en tiedä, onko se potsinkkiä vai mistä tuleeko se kukkulan päältä jostain, että... No, siis suunta vaan. No ei, no kun toi mun kakkosen merkki, mä aloitan sinne vaan. Mä voin sanoa näin kakkonen, niin se on siellä päin. Ollaan niinku oikeastaan niin aika läjäs. No ainakin tuolla vuorella on siellä heilu äijä tuonne nelosen. Kun helpommin mä sen näen sen merkin kuin sen, että mikä on toi... Okei, tyyppejä NE tuolla. Mäen päällä, mä voisin peräs ampua, mutta... Aamu vaan. Kyllä ne tietää, että me ollaan ei täällä. Ei nyt tuonne puitten taakse. Se voi aiheuttaa sinne joku muu tiimi, kun ne alkaa paukuttelemaan. Jep. Ja meidän selkään myös. Ne nyt ampuu tuolla. Kellä ei varmaan AR nokkaa vielä. Oo, mutta ylimääräistä. No mä voin periaatteessa luopua tosta flashhiderista, jos haluat se. Mitä sulle? Siis kun mä käytän, se on siis kakkossa seinä vaan. Haa, niin. Just sinne NE-tyyppi, sinne tuli yks mopulla hidasta. Se on tässä näin maassa. Siinä. Mun renkaat tätä moposta, mihinkä tuli. Where are you? Vähän päälle tervi. Voisko se alue nyt kerrankin olla armollinen tulla meille? En paljoa en pyydä. Kerran. Tuli nyt ainakin tämän yhden kerran. Näin paskettamaan. Nyt se vetää varmaan tonne ferrypieriin. Onnea matkaan sen jälkeen. Meillä on yksi ehjä auto. Piram. 5-5. No. Jaa vittu. No, pitäisikö mennä tonne... tohon metikköön tohon? Ei oikeastaan muuta chance. Siellä on väkeä. Täh? Vielä en mennä. Mennäänkö autolla vai ilo? Pontit on alueella vielä. Niin no, periaatteessa näillähän me voidaan tähän jäädä, jos halutaan. Tääkin on esimerkiksi alueessa. No kaikki tänne kontin sisälle. Mä ajattelin, että mun ajaa autolla tohon, missä nelonen on. 30 tulos tyyppiä. Kierti 25, tulee lisää porukkaa. Mä en päälle 170 jäi porukkaa kanssa. Oi hitto, tuolla. Tulee, se tulee talojen takaa. Voi vittu, kun mä oon niin paskossa asemissa kuin voi olla vaan. Mä en näe enää täältä niitä. Toinen auto, 155. Mitä hirveet sytti saat, kenttä. Mä melkein sanoin, että meidän pitäis pyrkiä tähän niinku metallaitaan tänne alueelle sille, että me ei ihan ainakaan alueen ulkopuolelle ampumaan. Noin ne, fight tulee, niin... noin ne tyypit, ketä mä ammu äsken. Ketä nyt ammu tuolla. 4 sekuntia. Noin jossain siihen, että mä beilaan. Mä tulen kontelle päin. Mä lähden tohon metikköön. Metikössä ammuskellaan parhailla. On se auto. Ei joka tapauksessa mä en mene. Ota se auto ja peruut. Lää on sitten ei. Joo. Jos tuut, niin päästä. Kerrotaan tänne vähän oikean kantaan. Mennään tänne no Nortti sai. Kato hei, oota vähän kun tää pellon puolella tulee porukka just tuolla. Oi oi oi. 25. Tulee pellolla. Mitä ihmettä? Aja kolari. Mä ajan tähän johonkin. Joo, johonkin tähän. Että tää savu ja ne tulee tänne. Pitää ne mitään ottaa vittu vastaan. Ne on pakko ottaa, ei me voi päästä niitä meidän selkään muutenkaan.
Kaksi kertaa osuttu siihen, mikä meni taloille. Taloille? Nyt tulee kylke. Kylkeen tulee kutia. Jättäkää mua. Mitä? Jostain 6-5 tulee kutia. Sinne ampuu sieltä kauan. Otti auto. Okei, niin mä oon vielä nostettavissa. Mä yritän nyt ryömiä vaan tänne sivumpaan. Nyt en enää oo. Nyt mä kuolin. Äiti saa puhuja. Talossa tuolla on missä savu on. Siellä kuolee kaas. Se oli jotain niin nokattu. Se mulla on enää vitosia yhtään. Mulla on kaksi lipasta vaan vittua. Mä voin puhua tästä jotain. Minuuttia aikaa pitää lähteä. Meillä on se... Pitäisikö ottaa tuo auto ja... No en tiedä. Niin se Olli kuoli. Putoisko ne kaikki sinne? Aika aukeella, älkää menkö yrittää multa ottaa. Otetaanko hirveä rusia ja jätään noille taloille? Käy. Tai pellolle mökki, kumpi valin. Kyllä me voitais mennä periaatteessa. Meitä on kyllä kaikki, me... No? No okei. Okay. Nyt käy huonosti. Mulla ei yhtään boost. Mulla olis 2-2. Auto oikein. Meitä ennen niitä. Tulee mennä taakse, takaa tuolla. Tää tohon, mä ajan tohon harmaaseen taloon. Mikä tuo auto on mun päällä? Ei kukaan uskaltanut tulla. Oi vittu. Ta 15 yläkerran. Mitä vittua? En mä tarvi enää, mä sain Ollilta. Mulle voit vuottaa sen. Tarvitsä vielä? Voi vitsi olla M24 20 eikä pääse kaa. Se on yläkerran. Mä kuolen bodies. Mulla on bandageita sitten, mä voin heittää niitä. Mulla on vielä yksi kitti ja viisi, tulee boost. Kerraus. Mäkin osun se tyyppi yläkärässä. Mutta 2-16 täältä. Mitä se ampuu? Se ainakaan osuu muuhun. Mun mielestä M24 toisella ja toisella. No, tää mikä on tuossa vasemmassa laissa, se ampuu jollakin sarjahyökkä. Tuolla talossa ainakin päin ja mä asuin siinä muutama. Ai hyvä alunis. Tulee varmaan tää ylältä mäen päältä kun... Sen mä tässä vähän pelkään. Tosin me kyllä kuullaan kun näistä tulee. Että... Oho! No näin no.
ovi kiinni. Vitsi toi alue, mitä mennä takaoveen sitten kiertää niinku tuolta... Tuonne just tänne neloselle, mikä on merkattu. Tällähän on tänne pandakeen. Joo, mullakin ei muuta kuin pandakeen. Takaahan tulee lössiä, se on ihan varma. Se on just tuon nelostaloon, meidän pitää nyt vaan mennä juosta. Joo. Mitähän me tehtäis? Mitäs vähän niinku elkä? Mä menen tältä... Ei me päästä tuossa, eikö se on se oja sun oikealla? Me päästään sitä ojaa pitkin. Mennä, älä tuu eteen. Mä voin mennä vaikka ekana. Vittu, jos on tuolla talossa, niin... Miten me päästään nyt tuonne noin? Nyt on niinku... No niin, hyvin osuu kyllä sit. Ei, autolla meidän pitää mennä johonkin. Onks mä savua? No. Okay, mulla ei... Eiku on mulla. Mene auto. Mennään, mennään. Mennä. Tässä. Ei mä talo yläkerrassa on. Ei vittu. Mä ehkä pääsen sinne. Mitäkin talon yläkä? Tänne. Jos kehtot vähän nousta, niin... Mä kuolen mennä nyt. Noni. Kaks eri tiimiä, toinen pihalla ja toinen sen talon. Siinä kun oot, ette. Snakee vaan. Ota multa vähän tavaraa sitä. Mun siellä eessä näkyy tyyppejä. Tsiikku. Tuli varmista. Oi vittu. Yhdestä. Ei saa. Vittu hirvee taistelu. Miten me voidaan olla yhdestä? Niinku ei... Kukaan ei niinku kuole, ne pelaa ihan viimeiseen. Taas jälleen. Vittu ei oo meni. Ei oo aseita, missä ois otan mitään. Minut valitsit. Mitä? No. Siinä oli savua, se ampu... Eikö se oli siinä Spectator modessa, ei siinä kyllä tainnut olla. Niin ei sulla savua olla ainakaan, sulla ainakaan. Niin joo, totta. Vähän edellä vielä. Kaksi mappia vielä, sit voitetaan molemmat. Niin. Voi voi. Miten siellä on hengissä noin paljon? Mä en voi käsi. No nyt mä kuulun mieleen menee autolla. Et... Niin en tii. Mä oon katsonut kun Steam on.